Tuukka Mäntylä, tulit sananmukaisesti sitten takas kotiin, niin miltä paluu on tuntunut? No, tässä on ollut vähän hässäkkää vielä, ettei tässä ole vielä kauheasti kerinnut asettua, mutta katsotaan, kun saa nämä pari peliä alta pois ja toivottavasti menisi hyvin neljä, niin eiköhän tässä kerkeä pikkasen itsekin sitten rauhoittua. Tosiaan ennen tänne tuloa niin pelasit Kroatiassa Medve Zagrebissa KHL:ssä, niin millainen toi Kroatian matka oli? Kyllä mä ihan tykkäsin olla siellä, että se oli ihan mielenkiintoinen kokemus, niin kuin noin yleensä kaikki noin KHL-keikat on ollut, mutta ihan kiva kaupunki ja viihdyin kyllä oikein hyvin, ettei sen puolella. No, kun menit takas koppiin, niin oliko mikään muuttunut siellä? Edelleen Sara Vonpeksi ja kumppanit on? Joo, tuli sen verran aikaisin tonne noin, että muut ei ollut vielä kerinnut edes tulee, mutta totta kai ihan kiva tulla, että paljon tuttuja äijää ja ei ole sillä lailla, että menisi ihan uuteen porukkaan, niin helpottaa kumminkin. Mutta on se kuitenkin joukkue vähän muuttunut siitä, kun viimeksi täällä olit, niin millaisena sä näet ton Tapparan nykyisen joukkueen? Kyllä, mä ainakin näen, että se on kova porukka on tänä vuonna, että ja tavoitteet on varmaan korkealla ja koitetaan auttaa siinä, että päästäisiin tavoitteisiin. Että itsellä ainakin on tavoitteet, että tosiaan hopeita kirkastettaisiin. Mitä sä lupaat, Turri, tuoda mukanas tuohon Tapparan joukkueeseen? No, en mä voi sanoa, että mä kokemusta tuon, kun siellä on niin kokeneita äijiä, mutta totta kai semmoista yritystä ja toivottavasti jonkinnäköistä esimerkkiä sitten, että en mä siellä rupee kauheasti ääntä pitää ja tämmöistä, että siellä on kumminkin koko porukka ollut koko kauden siinä. Mutta katsotaan nyt, mihin se rooli tulee tässä näin loppukauden mittaan ja totta kai toivotaan, että olisi apua sitten tuo kentällä. Tänään tosiaan sitten tälle kaudelle sulle Tappara debyytti TPS vastaan Turussa, niin joko alkaa olla perhosia vatsassa illasta? No kyllä, tuossa kun kävelin hallille, niin kyllä sitä miettii, että varmaan illalla vähän saattaa jännittääkin, että onhan nämä sillä lailla aina, ei nyt välttämättä nyt niin isoja juttuja, mutta kumminkin, että onhan se nyt aina kumminkin kotiseuraan tuut ja pääset pelaamaan Tapparan paidassa, niin vähän se pientä jännitystä tuo, että